Moi! Hei, anteeksi, mahtuuko tähän? Mä mietin, että ootteko te niinku tulos? Haluatteko te voittaa liput? No, joo. Sitten te haastaa meidät, hypitään tästä tonne yhdellä jalalla. Ja jos te voitatte meidät, niin te saatte liput. Okei. Okay. Noniin, let's go! Te saatte hyppiä erikseen, mutta meillä on tämmönen haaste, että me hypitään yhdessä. Valmiina? Me jo! Tee nyt! Ei! Me ollaan yhdellä jalalla! Ei! Me tullaan! Mahtavaa! Tossa on sulle, tossa on sulle. Kivet, nähdään siellä.